Tällä videolla mä tuun opettaa sulle kaksi eri harjoitetta, joilla sä voit kehittää lantion liikkuvuutta. Ja erityisesti näillä harjoitteilla saadaan kohdennettua sitä liikettä enemmän sinne reiden sisäosiin, eli reiden lähentäjät, takareidet, mutta yhtä lailla täällä on vaikutus sitten muihin lantion alueen lihaksiin. Ja mä tuun näyttämään tämän ensimmäisen harjoitteen levytangolla, eli tämä on niin sanottu landmine-harjoite. Ja toisessa mä käytän sitten movement stickiä, joka on hieman kevyempi versio, ja koska movement stick ei vaadi mitään tämmöisiä välineitä, niin se on helpompi harjoita sitten vaikka sinne kotiharjoitteluun, ja kevyempänä versiona toimii hyvin lämmittelyksi ja näin poispäin. Mutta katsotaan, miltä harjoite näyttää. Ja tässä tosiaan tarvitaan levytanko, lisäpainoa, voi käyttää kaavakuulia, vastuskumia, levypainoja itsessään, ja mielellään tuollainen rotaattorin kampi, eli mikä tämä levytanko kiinnitetään. Laitetaan toinen jalka levytankon päälle. Pyritään pitämään se jalkapohja tukevasti sitä tankoa vasten. Polvi mielellään aika suorana tässä jalassa, mutta jos ei se tunnu hyvältä, niin se pidetään vähän koukussa. Ihan samalla kun lähdetään tekemään maasta nostoa, niin pyritään pitämään tanko suhteellisen lähellä säärtä. Eli ei seistä hirveän kaukana turhaa rasitusta alaselälle silloin. Ja nytten tällä harjoitteella on myös toinen lisähyöty, ja se on se, että nyt kun mä lähden tekemään tätä nostoa, niin mä teen sen samalla lailla, kun mä tekisin painon siirron silloin, kun mä vaihdan suuntaa. Eli vaikka jossain urheilutilanteessa mä lähden viemään painoa toiselle jalalle, niin mä lähden vastakkaisella raajalla tänne pysäyttävän jalan suuntaan. Nosto näyttää tältä. Lähden kurottaa vastakkaisella kädellä läheltä säärtä ja täältä nosto. Suurin osa työstä tapahtuu lattialla olevalla jalalla. Näin. Vapaa käsi voi antaa siihen apuja, joko niin, että kun mennään alas, viedään vapaata kättä vähän tänne taaksepäin, ja kun tulee nosto, niin vähän on kuin avustettaisiin sillä kädellä, ikään kuin me lähdettäisiin vaihtamaan suuntaa tänne puolelle, vaikka ei todellisuudessa ollakaan, nyt kun me tehdään tämä pelkkä nosto. Katsotaan vielä toiselta puolelta, miltä harjoite näyttää. Tukijalka suorana, tanko lähellä, säärtä. Vastakkainen raaja kurottaa lähelle sääriluuta. Ikään kuin maasta nostoa lähdetään tekemään, eli otetaan paineet sisään. Tämä jalka tekee eniten töitä. Voidaan käyttää todella raskaitakin kuormia, mutta suosittelen tekemään semmoisella vastuksella, jolla pystytään tekemään riittävän nopealla tempolla, eli liike ei hidastu liikaa. Ja toistomäärät jotain siellä 5 ja 10 toiston välimaastossa per puoli. Katsotaan seuraavaksi vielä, miten tämä sama harjoite voidaan tehdä movement stickillä hieman kevyempänä versiona. Ja movement stickissähän on kaksi tämmöistä pyörivää kumipalloa näissä tämän kepin päissä, joka tekee sen, että tässä on todella hyvä pito maata vasten. Ei tarvita käytännössä tuommoisia kiinnitysväliosia, koska tuo pallo pysyy hyvin tuossa lattiassa. Ja nyt, jotta mä saan sen saman efektin kuin tuossa äskeisessä landmine-harjoitteessa, niin mä otan nytten samanpuoleisella kädellä, että mulla on oikea jalka tuossa kepin päällä, niin oikea käsi ottaa tätä pallosta. Mä haen sen asennon niin, että mä pääsen täältä sitten riittävän syvälle tällä jalalla kyykkäämään. Vapaa käsi on taas liikkeessä mukana, eikä nyt mä lähden tällä kädellä kurottaan tuonne niin alas kuin pystyy. Vähän kierrän vartalosta ja täältä ylös. Näin. Kokeillaan toinen puoli vielä vähän eri kuvakulmasta, niin näet, mitä tapahtuu sivulta katsottuna.
pyrin pitämään toisen jalan suorana ja täältä kurotetaan niin alas kuin pystyy. Näin. Ja jos mä tekisin tähän nyt esimerkiksi kokonaisen harjoituksen, niin mä voisin lisätä vielä toisen liikkeen movement stickillä, joka sitten taas vaatii vielä vähän enemmän liikkuvuutta koko vartalossa, etenkin tuota rintakehän alueelta ja lantiosta, eikä käytännössä voidaan puhua koko vartalon liikkuvuudesta. Stikki asetetaan tuohon toisen jalan eteen, otan pallosta kiinni samanpuoleisella kädellä. Suurin piirtein sama leveys jalalle kuin äsken, eli tämmöinen sopiva sivukyykky etäisyys. Ja nyt mä lähden täältä ensimmäisenä laskeutumaan alas, otan varresta kiinni niin alhaalta kuin pystyy, lähden viemään painoa toiselle puolelle, laskeudun niin syvälle kyykkyyn kuin pystyy. Takaisin, käsi kurottaa, eli rintakehä lähtee vähän kiertämään ja sitten ylös uudestaan. Näin. Ja tietysti jokainen tekisi tämän oman sen hetkisen liikkuvuuden ja erityisesti sen niin sanotusti kireimmän lenkin mukaan. Ja kun tämä ottaa hyvin paljon tuonne ylävartaloon, rintakehän alueelle, olkapäähän, niin voi olla, että alkuvaiheessa se liike jäisi melko pieneksi. Se ei haittaa ollenkaan. Tehtäisiin silti ne kaikki vaiheet. Painon siirto. Kiinni, painon siitä toiselle puolelle, palautus, käsi kurottaa ja vartalo seuraa perästä. Tässä 3 harjoitetta, kaikki loistavia liikkeitä kehittämään sitä lantion liikkuvuutta ja erityisesti se ekstra korostus siellä reiden sisäosissa, takareisissä, tuntuu kyllä tosi paljon myös siellä lantion lihaksissa. Ja se ajatus, mikä tässä nyt on, niin se on se perusajatus siitä, että kun mä vaihdan suuntaa, tulee suunnanvaihdos, mä joudun ensin jarruttamaan sitä liikettä ja silloin mä haluan luoda tämän niin sanotun kontralateraalisen vaiheen siihen, vastakkainen raaja. Ja jotta mä pääsen täältä asennosta pois, niin mun pitää lähteä niin sanotusti ipsilateraalisella liikkeelle. Ja me mennään aina vastakkainen raaja ja sitten siellä syntyy se käännös. Näin. Sama juttu tulee juoksutilanteissa, hypyissä, missä tahansa suunnanvaihdoksessa. Kokeile näitä harjoitteita, pistä tuonne alle kommentteja, miltä ne susta tuntuu. Jos tulee kysymyksiä, sinne vaan kysymyksiä, niin mä vastailen aina tarpeen mukaan.